mä en pelaakaan Gorilla Tagia. Me olisi pitänyt tehdä tää Monkey Boy 2 kahdesta, mutta me tehtiin se. Se ei toiminut. Tai no siis se ei tallentunut. Miten joukkoja? Me pelataan Roblox Gorilla Tagia. Ja mun Roblox nimi on... Toi ei oo totta. Okei, mennään. En tiedä, monta roundia mä pelaan. Mä pelaan vaikka 5 roundia. Joo. Kertokaa kommentissa, että part 2. Mä voin ottaa vaikka jopa kaikki tyypät niinku mukaan. Niinku kaikki, niinku vaan niinku kaikki. Mä en tiedä mitä mä teen. Oh my god. Tässä on meidän uusi color code. Me ollaan nykyään liiloja. Oh my god. Oh my god, mä jahdetaan. Tää ei oo kiva näky. Tää on todella huono näky. Mä oon level 3, koska mä sain level 3. Et mä en pelaa sillä Bowboxia koko ajan. Mä oon level 3, koska tehdään se video. Ja sit kun se on tallentunut, niin me pelattiin sitä aika kauan. Mikäpä niin? Editoja, laita hikistele musiikkia. No voi kakkaa! Annetaan hikistele musiikin jatkuu, koska mä en täkättä. Paitsi itse asiassa ei anneta. Jee, me voitettiin. Ei, kato, me voitattiin. Mä saan siis Sihnyrokseen. Oho, vähän on katsoa. Näyttääkö juttu? Mä säästän täältä. Tähän. Joo, mä tiedän, mä en oo minigames. Musta tulee minigames. Hei Venä. Tuolla laita mapi. Tää on joku huono, mikä voi olla. Jes, mä pääsin tänne. Mä pelottaa, koska mun parkour-taidot ei hyviä. Varsinkaan Bowboxissa. Mä leikin täällä. Voidaan katata. Ei vitsi! Just mä olin sanomassa silleen. Voidaan katata siihen kohtaan, kun mä alan hikistellä. Alkaa mä jäädä, niin mä voin lopettaa tätä. Oh. No kiva. Okei, ensi roundilla mä mennään full... Jos mä en oo jäänyt. Mennään niinku oikeassa korjaltakin tälleen. Paitsi sit käsiä näy jotain suoja perällä siis vähän. Clean. Hei mä jää... Oh my god, mä oon suuri vivor. Hello there. Ei kiva. Ei. Tää on vähän pikspotti. Mitä? Jee, voitti. Ja level 4. Tai no... What? Se lähtee first person. Ennen sitä. Ei no oike. Hello.
Mennään first person. Niin, alkaa nyt. Musta tuntuu, että mulle soitetaan. Mä oon jäänyt vai mitä? En oo. Eikö onko? En oo. Kaikki kai tietää, mikä on Secret Tunnel. Secret Tunnel. Du. Mä en usko, että oikeet korjaltakin, jos mä pystyn kiipeätä näin hyvin ja kiipeätä. Mä arabialla, eikö pitää? Yes. Oh my god. Sillä aikaa, kun mä oon tässä, mä kerron asia. Sellainen juttu, että kun me saadaan 50 tilaajaa, niin me tehdään biisi ja siihen musiikkivideo nimeltään Tree Campers. Se ei ole läheskään valmis. Ja me saadaan tilaajia vähän. Ja se kannattaa muuten tilaa, by the way. Juu. Et sit kun on 50 tilaajaa, tulee musiikkia vähän. Juu. Ei muuta. Juu. Nähdään. Moikka. Ja mä pysyn. Taavika rande. Porassi. Laitetaan Firistäkin. Hetkonen. Itse asiassa mä menen eka kämppiin. No okei, no niin. Joo, nähdään. Vai niin? Miau. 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 Tähän. Eka kerta mä osuin välillä. Jee, mä voitin. Joo. Jos haluatte part 2, niin kommentteihin vaan. Moikka!